Okei, toivottavasti tää mikki ei nyt mennyt ihan päin helvettiä niinku viimeks, ja kyllä, kamera menee pois. Ja noin äänet on vähän turhan kovalla minun makuuni. Tuolla muija ei ole päätä, eikä häntää. Vaan se on joku päätön ratsastaja. Tuleeko se takaisin, jos... Ei, se on päätä koko muija! Hauskaa. Mistä hitosta toikin johtuu? No niin, sieltä se tuli. Se oli vaan vähän hidas älyinen. Okei, mitäs me tänään puuhattas? Mulla on ainakin tosi hyvä fiilis. Tässä tulee hyvä päivä. Mikä tää? Katso elokuva. Hankityö. Romaanin kirjoittaminen. Romaanin lukeminen. Sulla on nälkä. Seis, tossa on ruokaa, ota siitä. No sä olisit varmaan voikin ottanut. Mutta kun mä olen vähän hidas, niin mä en ymmärrä näitä asioita. Mikä taas kuume? Sairastu. Sairastu. Käytä yleistä vessaa, polta pohjaa. Polta Pohjanmaan kautta. Puhutaan hatuista. Katsotaan, jos ehitään vastaamaan. Nyt ne puhuu puhelimesta. Miks sä vaan seisot siinä? Tee jotain elämälläsi. Ja mitä sinä lehdet tässä maassa tekee? Pois siitä, ja tossakin on joku sanoma lehti. Lopetetaan vähän elämää. No hitto, tuo puheen tykkää soida nyt pitkään. Tekiks toi muija sen hiuksen äsken jotain? Oliks se vaan mie? I don't know. Mitä toi muija valittaa? No kyllä ehin. Minä kun oon niin sosiaalista poikaa. Mut eka roskat roski ja suojellaan luontoa. No onkohan se enää sitten puhelimen päässä. Nopea oli. Toi yrittää hakee homea, mut mä oon silleen, bitch please, I'm on a telefon. Hetkinen. Voi paska, sä sait ton sukunimen. Miksi? Helvetissä sä sait ton sukunimen. Miks mä en saanut edes valita? Miks toi haluu mennä vessaan? Tuolla on luonto, katso, siellä on luonto, mene sinne. Victor Aula ei enää ole perheystävässä, mitä arvostavat haistaa paska mua kiinnostossa. Eikä kiinnosta sinäkään vanha mies. Hetkinen nyt seis. Mikä teillä on ongelmana? Sulla on nälkä. Ja sä varmaan menet ton keiton ääreen ja syöt sitä. Ja sulla on kaikki ihan päin persettä, mutta sä menit nukkumaan. Ja toi pitäis kylvettää. Oi vitsin pimpulat. Mitä sä valitat sit vessasta? Vanha nainen, mene eläkkeelle. Onks tää paskanen vai mitä? Miks mä voin tehdä mitään sille? Onks se nyt käyttökielossa? Miks mä voin tehdä mille? Ai, niinpä tietysti kun mä oon toi lapsi. Se oli siltä käyttökielossa. Hetkinen, miksi tässä on keitto, mutta kukaan ei syö sitä. Hei, sun piti pestä se. Anna saavuttaa. Merkittävän iän huomenna kuulata illalla suunnittelee juhlat, josta hänen syntymäpäivä kakku. Mistä mä saan sen kakun reviin? Pitäis mun tilata sellainen vai miten?
Vai pystyykö sellaisen valmistamaan? Ei kai. Nyt vie se nyt sinne kylpyyn. Ja mä käyn katsomassa jos tilaa. No ei mitään hiton lehtiä. Synttärit hänelle. Ehkä sitä kautta saadaan asioita aikaiseksi. Vie hänet nukkumaan. No hitto kun toi on aivan vammasta. Mä voin kutsua joku koirankin. Okei. Siis onks tässä niinku... Okei, kutsutaan sitten heidät. Vieraat puhkoa tientä, että ne muuta kuin virvokkeita peliä ja musiikki pauhaamaan, jotka juhlin kutsut verrat on ilmestynyt paikalle. Mahdollista, että osa virrasta jättää tulmatta. Hetkinen, ei sitä nyt pitänyt tapahtua. Mitä helvettiä. Veljet, sä osaa lukea mua. Meikö sen sinne? Joo. Nukahti saman tien. Syntymäpäivät bileet pystyyn, arvio tylsää, aika edellä 4 tuntia. Okei. Nää juhlat meni päin helvettiin. Mistä mä saan sen kakun? Löytyykö se täältä? Uts, uts, uts. Juhla tarvikkeet. Nonni, täältä olisi löytynyt. Ehkä nää bileet olikin ihan... Turha järkeä, olisi vaan voinut ostaa sen kakun ja meidän kesken. Jos hävität noi ensin, kiitos, sitten et pelas ne sillä. Nopeta aika, niin nää bileet voi mennä pois. Ja miksi se koira ei tullut senkin paskanaamaan? Näissä bileissä ei huopata. No voi ei, kun on niin harmi tuo. Tuo. Why are you acting so ratchet? Se haluaa päästä vessaan. Sitten me teemme niin. Mut sä haluat nukkua. Jesse nyt sinne. Onks sulla kaikki ok? No sulla on ihan semi ok. Jee! Yeah, minä on hyvä suuri! Jee! Yeah. En nukkumaan, kiitos. Sä olet väsynyt mies. Mistä ottaa sen tietokoneesta? Siis minun tietokoneesta niin kuviin Instagramiin. Kuviin Instagramiin, okei. Okay. Mm-hmm. Tekee vaikka tommonen ja lopettaa se paskan jauhanta. Hei, miksi nousit? Is the baby keeping you? Oh my god, nigga, sulla on niin paljon keltas täällä. No menisitkö edes suihkuun? Nämä syntyneet kannat piristystä huomioon seuraavalla kerralla vierasi paremmin lopen arvio haudan hiljaisesti. No, haudan hiljaisuus saattaa olla aika osuva, kun tässä lepää Bogi Dantes. Jee jee, huippukokit helvettiin täältä. Ne vaikka Masterchefiin, jos olet niin ylpeä taidoistasi. Jos kun hommata tänne joku kauhea clown, niin pitämään tolle hauskaa. Hei, miksi sä tykkää tämmöstä? Bitch! Pyydän lukemaan ääneen. Osaatko puhua? Ymmärrätkö sinä, että minulla on nyt paljon keltaista täällä? Jos mä saisin eka käydä niinku kusella ja nukkumassa ja syödä jotain, niin... Jeesus Kristus. No ehkä mä sitten leikin sun kanssa. Mikä sulla on?
Nää kaikki on ihan fucked up. Lakkaa epätykkäämästä musta. Mitä sä nyt teet? Kuuntele jotain paskaa. No lue sitten. Sulla on edelleen nälkä, joten pidetään sitä ylhäällä. No sulla ei ole töitä, niin sä voit olla ihan siellä niin. Mistä toi musiikki tulee? Tuleeko se TV:stä? No tuleehan se. No antaa sen olla siinä. Herra Gödellä on kauhia nälkä. Mitä sä voisit vaikka tehdä noin? Hei, et mene sinne koneelle, saakeli. Mikä sulla on? Onhan sitä paska sitten. Tai jos tämän väsähdän kohta pystyyn ihan oikeesti. Nyt mennät nukkumaan sit. Eikä valiteta. Ihan helvetin autoa. Mitä taas mä tein sen? Sinä teet nyt työsi ja teet noin. Hopi hopi. Jos sä nyt heräät siitä, ymmärrätkö mies, niin mä tapan sut. Näin mä sua tapa, koska sit mä joudun tekemään sit uudestaan. Tää on Instagramin kuvia. Mitä sä nyt koko ajan vaan ding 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 raiskat sitä hiton kaidetta siinä? Jee jee, vapaa päiviä sinulle. No, toi nyt varmaan nukkuu siinä ihan mukavasti. Mitä sä teet? Ei oo post-email. Mene sinä sit helvettiin. Istu. Nyt haluta istua. Sä laitoit TVn päälle ja menit koneelle. Oot sä niinku joku basic bitch. Mikä sieltä tulee? Walking Dead. Katsotaan vähän aikaa Walking Deadia. Dude, se onkin Walking Dead Cat. Walking Cat Dead. Nyt ne tulee! Ne on next gen Walking Dead Catsia. Mutta ukko ei kiinnosta. Paskaleffa. Di-di-di-di-di-di-di-di. 5/5. Haukui sen paskaksi, mutta se oli silti 5/5. Mitä sä muuten teet? Missä sä oot? Mihin sä katosit? Jouduit sä WC-pönttöön? Vai se on tuossa suihkus? Tai kylpys? Whatevs. Sulla on hirveä nälkä. Mitä sä teet? Kannan lasta. Mene sinne vessaan. Miten mä saan sulle tota kupia nostettu? No voiks mä niinku laittaa ton kattoo telkkaria tai jotain? Katsotaan lasten elokuva. Keiju metsä! Siivoja tuli jee. No voisitko sä niinku ottaa sen mukaan tai jotain? Siihen leffan katsomiseen. Hei! Hei! Siis miksi toi haluu vaan jotain hitoa kirjoja luettavaksi sille? Bitch! Meillä on kaiken maailman vehkeet täällä ja sä haluit jotain kirjoja. No mistä mä saan sulle joku hiton lelun? Kasvaisit sä nyt vähän äkkiä? No niin, heitä valittaa ruvastakin.
Tässä pelissä ei voi miellyttää yhtään ketään. Ihan uskomatonta paskaa. Voinko mä tyyliin jättää tän TVn päälle tai jotain?